mä oon tutkijana tehnyt historioitsijana ja sosiologina töitä, ja Helsingin yliopistossa sosiologian laitoksella oli pitkään Suomen Akatemian tutkijana. Silloin naapurihuoneessa yhdessä vaiheessa työskenteli antropologi Jukka Siikala, ja hän kertoi sitten, kun oli alkanut tutkia Mauken saarta, tämmöistä yhteisöä tuolla Tyynellämerellä, että ensimmäinen asia, kun antropologit menee mihin tahansa yhteisöön tai kulttuuriin, niin ne alkaa selvittää, mikä on se suku- ja perherakenne siellä. Että se on aina ykkönen, se selvitetään aina ensimmäisenä, ja se alkoi sitä selvittää, ja ihmetteli, kun siellä kävi sitten ilmi, että ihmisellä oli isiä niin paljon, että kaikki, siinä yhteiskunnassa kaikki vanhemmat miehet oli isiä. Eli se perheajattelu oli siellä sellainen, että kaikki oli niin kuin isiä sille nuoremmalle lapselle. Että siinä mielessä niin tämä perherakenne voi olla hyvinkin erilainen, mutta se löytyy aina yhteiskunnista. Se on yhteiskuntien ydin, ja nyt voi niin kuin sanoa, aika lailla yksinkertaistaen, että ihan niin kuin luonnontieteellisin perustein se on sitä, koska me ollaan niin kuin tämmöinen laji, joka lisääntyy tiettyllä tavalla, niin siihen kuuluu se, että on perhe. Ja sen takia, niin kuin, jos me otetaan joku yhteiskunta, joka hajoaa, sanotaan valtio romahtaa kokonaan, niin mitä sinne jää jäljelle? Sinne jää joka tapauksessa jäljelle ne perheet ja sukurakenteet, ja niiden varaa ihmiset turvautuu. Ei ne mihinkään muuhun voi turvautua. Eli tämä on niin kuin mun mielestä hyvä tapa todistaa se, että perherakenne on aina se ensisijainen, ei suinkaan valtio tai mikään muu. Niin sanoisitko sä, Jari, että perhe on kaikista tärkein instituutio, mitä löytyy? No, se on yhteiskunnassa perustavin instituutio, näin mä sanoisin, että sen varassa niin kuin kaikki pohjimmiltaan elää, koska kaikki syntyy perheeseen, kasvaa siinä, ja oikeastaan, jos ajatellaan myöskin meidän niin kuin sisäisiä kokemuksia ihmissuhteista, niin mitä me ajatellaan läpi elämän, niin suhdettamme esimerkiksi isään ja äitiin. Ne on mielessä niin kuin melkein päivittäin kaikilla. Että, ja kaikki miettii niitä, ja elämässä on eri vaiheita, jolloin ne on kompleksisempia, jolloin ne on seesteisempiä. Mutta isää ja äitiä sitä aika paljon tulee mietittyä. Näinpä. Mutta joo, Jari Ehrnrooth, kirjailija ja dosentti, tervetuloa puheenaiheeseen. Kiitos, mukava olla täällä. Tänään tosiaan puhutaan perheistä, perheinstituutioista, ja sitten pikkasen myös sivutaan tämmöistä valtiokeskeistä ajattelua. Mutta voisi oikeastaan vielä ihan määritellä alkuun tämän termin perhe. Et voiko sanoa, että esimerkiksi tutkijoiden keskuudessa on hyvinkin yhtämielinen käsitys siitä, että mitä perheellä tarkoitetaan? No, mä en ole varsinaisesti mikään perhesosiologia enkä perheen tutkija, mutta kyllä siitä aika lailla selkeä intuitiivinen käsitys ihmisillä on, että mitä siihen perheeseen kuuluu. Että ne on ne niin kuin verisukulaiset, taikka sitten ne, jotka pitää niin kuin huolta lapsista, ja vanhemmat ja lapset, siitähän se lähtee, ja sitten se voi olla laajempi tai suppeempi se perhekäsitys, että voi olla monta sukupolvea tai kaksi sukupolvea. Ja samoin siihen perheeseen voidaan ajatella, että siihen kuuluu enemmän isiä ja niin kuin siellä Mauken saarella tai vähemmän, että toki se voi vaihdella, mutta ehkä se niin kuin meillä moderneissa länsimaissa niin on aika lailla vakiintunut, että kyllä jokainen ymmärtää, mitä tarkoitetaan perheellä. Onko siitä jotain ajatusta, että minkälaisessa ympäristössä sitten tämä perhe saattaa tarkoittaa just, että useampaa isää, ja minkälaisessa ympäristössä sitten, tai minkälaisessa kulttuurisessa ympäristössä sitten se tarkoittaa ydinperhettä? Ja kans jos sitä laajentaa vähän, että milloin perhe on nimenomaan isä, äiti ja lapset, ja milloin sitten taas siihen kuuluu isovanhemmat ja sedät ja enot. Että jos vähän jollain tavalla vertailisi niin kuin eri yhteiskuntia tai tämmöisiä kulttuurillisia ympäristöjä. Niin, kyllähän nämä niin sanotut perinteisemmät heimojen pohjalle rakentuvat, suurten sukujen ja heimojen pohjalle rakentuvat yhteiskunnat, niin niissä tietysti se perheajattelu on hyvin erilaista siinä mielessä, että se on samalla myös tämmöinen valtajärjestelmä. Eli tavallaan se yhteiskunnan
valta- ja poliittinen järjestelmä on kietoutunut siihen perhe- ja sukurakenteeseen, kun taas tämmöisessä modernissa yhteiskunnassa ja länsimaisessa, voi sanoa, yksilön vapauksien ja oikeuksiin perustuvassa yhteiskunnassa se perheen niin kuin valtamerkitys koko ajan on vähentynyt ja ihmisistä on tullut yksilöinä vahvempia ja samalla meillä on annettu vähän enemmän tämmöisiä niin kuin itsemääräämisoikeuksia yhä nuoremmille ihmisille. Että tavallaan meillä on 12-vuotiaasta alkaa olla nykyään sitä itsemääräämisoikeutta. Tämmöinenhän on aivan tolkutonta semmoiselle ihmiselle, joka tulee tämmöistä vaikka traditionaalisesta islamilaisesta yhteiskunnasta, niin siitä se on semmoisesta ihmistä tämmöinen on aivan kauhistuttava ajatus, että tämmöistä itsemääräämisoikeutta olisi olemassa, koska ne ihmiset on tottunut ajattelemaan, että se hyvä yhteiskunta syntyy siitä, että se on sen perheen ja uskonnon varassa rakennettu se valtajärjestelmä, että se on semmoinen niin kuin yhtenäinen maailma, jossa kulttuuri ja poliittinen valta kietoutuu toisiinsa, mutta tämä moderni maailma on semmoinen, joka niin kuin eriyttää nämä asiat. Jos itse asiassa tarkastelisi tuota vielä vähän pidemmälle, että mitkä on ne seuraukset, mitä siitä yksilökeskeisestä ajattelusta, joka johtaa itsemääräämisoikeuden kasvamiseen, että mihin kaikkiin asioihin se sitten oikeastaan vaikuttaa tai sitten heijastuu? No sehän on sillä tavalla moninaista tämä perheen kannalta. Toisaalta tämmöinen niin kuin kotirauha ja se, että ihmiset saa elää vapaasti omaa elämänsä niin kuin ne haluaa, niin se toisaalta on tämän kolikon toinen puoli, tämä niin kuin liberaalin ajattelun toinen puoli, että ei tämä poliittinen valta tai valtio ei voi astua kynnyksen yli tulla määrittelemään, eikä voi myöskään tulla pappi tai imaami kotiin ja sanoa, että miten siellä pitää elää, vaan siellä saa elää niin kuin haluaa. Me pidetään sitä luonnollisena, mutta se on aika harvinaista maailmassa loppujen edelleen, että länsimaissa elää hyvin pieni osa, mitä nyt olisi. Onko se semmoinen reilu miljardi ihmisiä elää länsimaissa, että vaan tämä osa ihmiskunnasta elää semmoista maailmaa, jossa se on itsestään selvää tämä tämmöinen kotirauha ja yksityisyys, vaikkakin sitten kyllä toi niin kuin sosiologian klassikko Emil Durkheim, niin hän sanoi niin kuin tästä yksilöllisyydestä, että niin kuin yksilön kunnioitus on ensimmäinen pyhä, että se löytyy myös näistä traditionaalisista yhteisöistä, että niissä niin kuin tulee se oivallus, että jokaisella ihmisellä on tämmöinen niin kuin sisäinen oma maailma, tavallaan integriteetti, autonomia, persoona. Ja sitä niin kuin pidetään jossain määrin pyhänä asiana ja sitä kunnioitetaan. Se on hyvin kiinnostava asia, se on ehkä jäänyt keskustelussa taka-alalle. Mutta tämä palautuu usein mun mieleen, kun puhutaan traditionalismin ja modernismin suhteesta ja sitten niin kuin sen suhteesta tähän yksilöllisyyteen. Että kyllä se, ehkä se ihan perusajatus ihmisen arvostamisesta liittyy siihen, että tunnustetaan, että sillä on olemassa tällainen yksilöllinen sielu tai mieli tai psyykke, tai miten se nyt nimitetäänkään. Ja että niin kuin Durkheimin mukaan näissä niin kuin alkukantaisissa yhteisöissäkin, kun on sitä pyhittämistä, niin sitä ei voi olla ilman tätä ihmisen ja yksilön pyhänä pitämistä jossakin mielessä. Mutta ottamatta nyt sitten siihen kantaa, että miten pitkälle tuolta kannalta voi lähteä alkukantaisia tai alkuperäisiä yhteisöjä analysoimaan, mutta modernissa maailmassa mun mielestä on hyvin selkeästi käynyt niin, että tämä yksilö on vahvistumista on vahvistunut. Mä itse kuulun niihin ihmisiin, jotka pitää sitä hyvin positiivisena kehityssuuntana, että koska mun mielestä se samalla merkitsee myös niin kuin semmoista tavallaan totuudenmukaisuuden voittoa, koska mun mielestä ei ole olemassa muita semmoisia subjekteja maailmassa kuin yksilöitä, että ei ole olemassa yhteisöjä ja kollektiiveja, että ne on vain yksilöiden välisiä sopimuksia, ne voidaan milloin tahansa purkaa. Niin kuin valtiot on semmoisia, yhteisöt, yhdistykset on semmoisia, ei ne ole todellisesti olemassa. Me voidaan milloin tahansa purkaa, jos yksilöt niin päättää, tai jos tapahtuu joku vallankumous tai sota tai romahdus, niin ne voi hävitä. Mutta just tämä perheyhteisö on sillä tavalla kiinnostavaa, että sitä ei oikein voi lakkauttaa tuosta vaan. Sitten se niin kuin pysyy
ihmisten välillä olemassa, koska ne on niin, niin sanotusti verisiteitä, että ne perustuu tähän lisääntymiseen, että millä tavalla laji lisääntyy. Niin se on tavallaan luonnon itsessään antama niin kuin yhteisöllinen rakenne, tämä perhe. Siksi se on niin vahva. Niin, toi on ihan totta, että periaatteessa voi ajatella, että ihmissuhteet voi muuttua ajan myötä. Ja siis okei, onhan mahdollista, että myös perhesuhteetkin voi muuttua. Ja valitettavasti joskus saattaa käydä sitten niin, että esimerkiksi vaikka vanhempien ja lasten välit sitten esimerkiksi erkaantuu tai näin. Mutta se biologinen side ei kuitenkaan kato sieltä yhtään minnekään. Se on ja pysyy. Ei se kato, eikä sitä oikein voi millään lakkauttaa, että on ihmisiä varmasti, jotka kiroaa sitä tosiasiaa, mutta se tosiasiana silti pysyy. Joo, ja sitten se on jännä, just tuli kuunneltu Lex Friedmanin uusin podi, missä oli toi Harari vieraana, ja siinä just Harari lähti siitä ajatuksesta, tai just kuvasi sen ajatuksen, että miten periaatteessa valtiot ja yhteisöt ja uskonnot, että ne on kaikki nimenomaan vaan tarinoita, mitä ihmiset kertoo toisilleen. No Harari sanoi, että myös, että raha on yksi tarina, että se on niin kuin, se on mä muista sanoa se, että se on yksi maailman parhaista tarinoista, että ihmiset uskoo siihen, että jos nyt on se $10 tai 10 euroa seteli, tai vaikka se olisi bitteinä pankkitilillä, niin sillä on joku arvo. Mutta periaatteessa se kuitenkaan ei ole mitään tavallaan semmoista, miten voiko sanoa todellista, mutta niin tosiasia, tässä tulee tämä tosiasian käsitteeseen. Tämä on sinänsä ihan kiinnostava. Ne ei ole ehkä luonnollisia tosiasioita, mutta onko ne henkisiä tosiasioita? Toi Terho Pursiainen aikana lanseerasi tämän käsitteen henkinen tosiasia, kun oli hänen kanssaan pitkällinen keskusteluyhteys Ilkka Niinilan työryhmän kautta meillä, niin sen muistan sieltä ja on sitä asti miettinyt. Että se on ehkä vähän sellainen käsitteellinen juttu, että voitaisiko puhua tämmöisistä henkisistä tosiasioista, mutta toihan puhui toi dyrkkeimmäistä sosiaalisista faktoista myös, sosiaalisista tosiasioista. Mä oon itse alkanut kallistua sille kannalle, että sosiaalisia faktoja ei ole olemassa, mikä tarkoittaa sitä, että mä samalla kiistän koko sosiologia tieteen alan perustan, mikä on jonkun mielestä voisi olla ongelma, mutta mulla ei ole mitään rakkaussuhdetta mihinkään tieteen alaan, että mä oon enemmän tullut iän myötä filosofiksi, että täytyy ajatella asioita niin kuin premissien kautta. Mutta että joka tapauksessa hyvin vahvoja luottamussopimuksiahan nämä tämmöiset rahaan liittyvät tai valtioihin liittyvät sopimukset on. Ja jotkut on ollut sitä mieltä, että vaan tämmöisten sopimusten kautta ihmiset niin kuin saavuttaa sen kulttuurilliselle lajille edellytettävä vapauden, eli me ei niin kuin yksin kyettäisi siihen, että me tarvitaan väistämättä tämmöisiä estäviä pitkiä rakenteita, jotka luodaan juuri solmimalla semmoisia sopimuksia, joita jatkuvuuteen luotetaan, että vaikka ne on vaan ikään kuin tarinoita, niin se ehkä sen vähän, mä en tykkää tästä tarinapuheesta sen takia, että se tarina siinä niin kuin häivyttää sen erityisluonteen, että ei ne ole samanlaisia tarinoita kuin Akuankan tarinat. Ei missään tapauksessa. Akuankan tarinat, ei niillä ole niin kuin mitään kestävyyttä tai merkitystä sen kannalta, miten ihmiset elää, mutta kyllä nyt jollain valtiolla, kansallisvaltiolla on ihan erilainen merkitys tai sanotaan nyt sitten jollain valuutalla myös. Mutta epäilemättä ne on tämmöisiä ihmisten ylläpitämiä sopimussuhteita, joita voidaan myös muuttaa tarvittaessa. Mutta tämä on just se kysymys perheen kohdalla, että voidaanko me muuttaa sitä sopimusta, joka meillä se perhe ei ole niin kuin tavallaan siinä mielessä sopimus. Me synnytään perheessä ja sillä siisti. Ei voi mitään. Niin mitä sä muuten ajattelet, että onko tämä perhekäsitys tai käsitys siitä, että mitä perhe ylipäänsä tarkoittaa, että onko se jollain tavalla nyt muuttunut länsimaissa viimeisten 10, 20, 30 vuoden aikana? Ihan selkeästi on, koska on tullut tämä, miten se nyt muotoilisi, tämmöistä uusia perherakenteita on syntynyt. Eli paitsi, että meillä on tullut näitä niin sanottuja uusperheitä, jotka siis kun on avioeroja ja syntyy uusia perheitä, niin sitten on
on niin kuin ihmisiä, joilla on, niin kuin niitä vanhempia on niin kuin monessa suunnassa ja näin poispäin. Että itsellä niitä ei niin kuin sillä tavalla ole paljon, mutta että tuolla omien lasten ja lastenlasten sukupolvella niitä alkaa olla aika paljon, että on niin kuin havahtunut sitä ajatelmaa, että mitä se tarkoittaa, jos joulu lähestyy ja sun täytyy ajatella, että hetkinen, niitä on 4 niitä niin kuin sukuyhteisöä, jos pitää käydä. Isä ja äiti ja isä ja äidin uudet parit, jos niitä on useampi vielä, entä jos niitä on 8, niin kyllähän se maailma on ihan erilainen, koska joulu on perinteisesti ajatellut, että joulu on se, jolloin kun perhe kokoontuu. No mikä perhe, kun niitä on useampi, että se, kyllä se maailma muuttuu. Ja sitten toinen asia on nämä niin sanotut sateenkaariperheet, että meille tulee näitä niin kuin seksuaalivähemmistöjen perheitä, jos ei olekaan niin kuin tavallaan perinteisesti isä ja äiti, vaan niissä on jotain muuta. Niin kyllähän meillä tämä kuvio on muuttunut ja kaikki ne on saanut niin kuin lain suojan, että ne kuuluu siihen samaan suojattuun ja turvattuun elämään. Että sitä ei tarvitse, niin kuin, pimeässä ja hämärässä harrastaa niin kuin ennen tarvitsi. Että kyllähän tässäkin tavallaan tämä yksilön vapaudet on vahvistunut. Ja mä näen sen tosi niin kuin myönteisenä asiana, että mulla ei ole tässä mitään vaikeuksia hyväksyä tätä kehitystä, että ihmiset saadaan elämään niin kuin haluaa. Että mä pidän sitä oikein hyvänä asiana. Sitten miten paljon se muuttaa meidän yhteiskuntaa? Me ei sitä vielä nähdä, mutta epäilen, että kyllä se jonkun verran muuttaa. Tietysti avioerojahan on niin paljon, että onko se niin kuin esimerkiksi Uudellamaalla tai ainakin Helsingin alueella niin kuin enemmistö ihmisistä alkaa olla avioero perheestä, niin silloinhan se jo tarkoittaa sitä, että tämmöinen uusi perhe on niin kuin normi, siis yleisempää kuin semmoinen elämänmittainen pysyvä ydinperhe. Että kyllähän se kyllä muuttaa ihan varmasti kokemusta siitä perheen kestävyydestä. Mutta kuitenkin sitten joudutaan palaamaan siihen, että silti jokaisella on isä ja äiti, ja ne on ne biologinen isä ja äiti. Ne on kuitenkin se kova ydin. Okei, no sitten tulee semmoisia juttuja, että ei välttämättä olekaan se biologinen äiti tai isä, tai ainakaan biologinen isä ei ole niin, kuin niin keskeinen. Ja ei välttämättä kaikki edes tiedä, eikä koskaan halua tietää, kuka on se biologinen isä. Mutta ehkä se kuitenkin on säilynyt ja säilyy vähemmistönä. Että se valtaosa ihmisistä kuitenkin menee tämän biologisen isän ja äidin kautta. Niin sen vaikutus on edelleen hyvin keskeinen, mä väittäisin. Niin mitä sä muuten ajattelet, että jos ajattelee tämmöistä ydinperhettä, mihin kuuluu sitten isä ja äiti, verrattuna sitten tämmöiseen esimerkiksi uusperheeseen, että jos ajattelee, että minkälainen kasvuympäristö se on lapselle, että näetkö sä esimerkiksi itse jotain semmoista selkeää arvoa tämmöisessä perinteisessä ydinperheessä, joka nimenomaan on tämmöinen biologinen ydinperhe, vai onko niin, että ne tärkeimmät asiat esimerkiksi nyt lapsen kasvun kannalta on kuitenkin sitten jossain ihan muualla kuin siinä, että onko se nyt sitten biologinen isä tai äiti, joka on siinä kaikista lähimpänä? Tämä on tosi hyvä kysymys. Siitä on niin kuin monenlaista tutkimusnäyttöäkin. Enkä ole mitenkään kaikkeen perehtynyt. Mutta Tolstoin Anna Kareninan aloituslausehan on yksi maailman tunnetumpia romanikirjallisuudessa, niin siinä sehän alkaa niin, että kaikki onnelliset perheet ovat samanlaisia, kaikki onnettomat perheet ovat onnettomia omalla tavalla. Niin en sitten tiedä, onko avioero ja tämmöiset, niin aina kokeeko lapset aina sen jollain tavalla onnettomuutena ja menetyksenä, mutta ehkä jossain määrin väistämättä näin. Ja siinä mielessä voisi sanoa, että tämmöinen niin kuin, tämän tyyppisen onnettomuuden määrä on lisääntynyt yhteiskunnassa. Että se tarkoittaa myös sitä, että jokainen on onneton omalla tavallaan. Eli sitä tulee niin kuin tarinoita. Mutta että en minä tiedä kärsimyksen määrästä. Tämä on tietysti tällainen yksi näkökulma. Lisääkö se kärsimystä, ihmisten kärsimystä? Sitten jos buddhalaiset ajatellaan, että pyrkii vähentämään kärsimystä. Että
kristityistäkin on tullut semmoisia perheen kannattajia kovasti, vaikka alun perin Jeesus ei ollut mikään. Hän nimenomaan sanoi, että pitää jättää tuota puolisot ja lähteä minua seuraamaan. Eikä Jeesukselta löydy oikeastaan mitään semmoisia, jos avioliittoa puolustaisi. Että se avioliiton puolustaminen ja perheen pyhittäminen on tullut kristinuskoon paljon myöhemmin. Että nämä ei ole niin kuin itsestäänselviä nämä asiat tässä, mutta kyllä niin kuin täytyy sanoa, että omat tunteet on esimerkiksi semmoiset, että varmasti pitäisin sitä hyvänä asiana, jos olisin onnistunut elämään pysyvässä niin kuin ydinperhesuhteessa ja kasvattamaan kaikki lapseni sillä tavalla, mutta en ole onnistunut, mutta olisin varmasti pitänyt sitä hyvänä saavutuksena. Mm. Siis jollain tavalla, no mä en tiedä, että vaikuttaako siihen nyt se, että jos miettii vaikka omia vanhempia, niin ne on ollut siis aina yhdessä. Mm. Ja siitä on saanut itse semmoisen mallin. Ja musta tuntuu, että kyllä se, mitä voi sanoa, että vaikka ehkä nuorempana on sitten joitain asioita, mitä vanhemmat tekee, niin niitä pitäisi kyseenalaistaa. Ja ainakin mielessä ei vähän, en tiedä, kapinoida. Mutta musta tuntuu kuitenkin, että monet jutut, monet semmoiset tietynlaiset mallit, mitä on omaksunut, niin kyllä ne on varmasti silleen niin kuin aika läheltä tullut. Ja kyllä sen huomaa niin kuin itse, että sitä jollain tavalla myös pitää silleen ideaalina, ainakin niin, että mikä olisi semmoinen asia, mitä sitten ehkä itse joskus tulevaisuudessa tavoittelisi. Että se ei tarkoita sitä, että ajattelee, että sen nyt pitäisi olla semmoinen malli, mikä sitten olisi kaikille muille, mutta ainakin vaan henkilökohtaisella tasolla. Niin, kyllä se nimenomaan tämä henkilökohtainen mytologia ja henkilökohtaiset kokemukset, sitä mitä arvostaa ja mihinkä aistit kiintyy ja kaikki tämmöinen, niin se tulee siitä perheestä hyvin pitkälle. Ja sen takia myös, vaikka me olettaisiin kuinka individualistisessa niin kuin yhteiskunnassa ja individualistista aikaa, niin ei se sitä perheen arvoa minusta vähennä. Ne kulkee tavallaan käsi kädessä, koska ne on niin intiimejä nämä lasten ja niin kuin vanhempien väliset suhteet. Mulla on niin kuin tälläkin hetkellä hoidettavana ja kasvatettavana niin kuin nuorimmainen, eli 1,5-vuotias, niin tämmöinen iltatähti, niin kyllähän se on niin kuin valtava intensiivinen se yhteys, niin kuin symbioottinen suorastaan se lapsen ja vanhemman välinen yhteys. Ja siinä niin kuin hirveän paljon se, mitä ihminen pitää, kun ihminen tavallaan syntyy ensimmäisen kerran väistämättä persoonana siinä niin kuin suhteessa vanhempiinsa. Sitten se myöhemmin syntyy uusia kertoja, mutta se ensimmäinen syntyminen tapahtuu väistämättä siinä. Niin kyllä se uppoo syvälle, että itselläkin on vahvasti sellainen tunne, että esimerkiksi jotkut monet makutottumukset ja myös se, mistä iho pitää, minkälaisista niin kuin aistimuksista, niin se kaikki on syntynyt siinä varhaisessa kodissa ja perheessä. Äänten maailma ja kaikki tämmöinen. Niin se niin kuin, tavallaan se tyhjä taulu kirjoitetaan ensimmäisen kerran täyteen silloin, kun ihminen elää siinä. Niin se on kuitenkin se on ne ensimmäiset vanhemmat. Vaikka siinä voi tietysti sitten kanssa pohtia, että okei, että kuinka paljon sitten taas ne asiat, mitä ihmiset pitää omaksuttuina, niin loppupeleissä onkin semmoisia, mitkä tulee vaan geenien mukana. Et se on niin kun, hyvä pointti. Sitähän tietysti kaksostutkimuksilla voidaan sitten tutkia, mutta just se, että jos niin kun joissain asioissa huomaa olevansa sitten vaikka samankaltainen oman vanhempansa tai omien vanhempiensa kanssa, niin voisi miettiä, että okei, että onko nyt se kasvuympäristö vai onko itse asiassa ne geenit? Niin, kyllä, ja niitä on tietysti mahdollista erottaa, mutta kummassakin tapauksessa se palaa siihen niin kuin, tavallaan siihen sukulinjaan ja perhejatkumoon. Että jos ajattelee tätä niin kuin, vapauden kannalta, niin mulla on tämmöinen mielenkiintoinen ajatus vaihe menossa, että mä mietin liberaalia ja konservatiivisen ajattelun suhdetta ja mä oon yhä enemmän sitä mieltä, että meillä on valtava väärinymmärrys siinä, että me asetetaan ne vastakkain. Että oikeastaan nimenomaan tällainen konservatiivinen ajattelu on vapauden edellytys, koska kulttuurisena olentona ihminen saavuttaa vapauden pysyvyyden kautta.
Että jos me ollaan niin kuin luonnonolentoja, niin silloin me ollaan jatkuvan muutoksen ja alaisia. Ja nytkin me ollaan eristäydytty tähän neljän seinän sisälle tasaisiin olosuhteisiin, jotta me voitaisiin tehdä näin korkeata henkistä toimintaa kuin keskustelu. Jos me oltaisiin luonnonolentoja tuolla metsässä, niin se olisi tosi paljon vaikeampaa. Voisi itse asiassa ennen kuin toteutkaa pidemmälle, niin ehkä ihan lyhyesti vielä määritellä sitten liberalismin ja konservatismin, tai ainakin se, että mitkä on yhdet mahdolliset määritelmät, ja sitten, että onko sun nähdäksesi niissä määritelmissä jotain semmoista, mikä sitten saattaisi olla harhaanjohtavaa. Niin, mä tarkoitin tässä nyt vaan niin kuin liberaalilla ajattelua sitä, että niin kuin vapaus, ihmisen vapaus niin kuin tehdä valintoja ja elää valitsemallaan tavalla on niin kuin keskeistä, ja siihen olisi pyrittävä. Ja sitten konservatiivisella ajattelulla sitä, että pitäisi pyrkiä säilyttämään sitä, mikä on saavutettu. Niin jostakin kumman syystä, tai mulla on kyllä ihan selityskin siihen, mistä kumman syystä ne on alettu asettaa vastakkain. Mutta ne ei oikeasti ole musta vastakkaista. Vapaus tavallaan edellyttää juuri sitä, että me onnistutaan säilyttämään semmoisia pysyviä rakenteita, jotka antaa meille mahdollisuuden olla vapaita. Ja nyt otin tämän esille osittain sen takia, että eikö perhe voisi olla juuri sellainen rakenne, joka takaa sen vapauden ja turvan. Eli sen takia niin kuin, nyt hyppään suoraan vielä Viron perustuslakiin, että kun Virossa on, joka vapautui niin kuin neuvostototalitarismista, sosialistisesta totalitarismista, niin 92, kun se oli, kun ne sääti sen perustuslain siellä, niin siellähän on määritelmänä se, että valtion tehtävänä on tukea perhettä. Siellä mainitaan ihan erikseen, että perhe on niin kuin määritellään siellä yhteiskunnan perusyksiköksi, jota valtion on tuettava. Ja ei ole vaikea keksiä, miksi on ajateltu näin, koska totalitarismissa kuvio oli juuri päinvastainen, että valtio terrorisoi perhettä ja perheellä ei ollut mitään itsenäisyyttä ja arvoa. Niin ne ajattelivat nyt päinvastoin, että valtiosta täytyy tehdä heikkoja perheestä vahva, jotta vapaus olisi taattu ihmisille. Viroa se ajattelee näin, koska niillä on oikeasti kokemus siitä, miten pitkälle valtio voi mennä. Ja mä arvostan monessa asiassa virolaisia, että koska niillä on tosiaan tämä kova kokemus takana, niin niillä ei ole mitään harhaluuloja siitä valtion ihanuudesta enää. Ne asettaa sille rajat. Voisi itse asiassa mennä kohtaan valtiokeskeiseen ajatteluun vielä enemmän, mutta siihen pohjalle, onko se tämmöisen vertauksen kuullut, että musta tuntuu, että on ainakin jossain podcastissa varmaan myös tämän pöydän ääressä tullut aikaisemmin esille, mutta että jos sulla on liberaali ja konservatiivi, jotka kävelee polulla ja sitten ne näkee aidan, niin liberaali miettii silleen, että mitäköhän sen aidan toisella puolella voisi olla, ja sitten taas konservatiivi miettii, että ehkä siinä on joku pointti, miksi se aita on pystytetty siihen, ja sen takia meidän ei ehkä välttämättä kannattaisi mennä sen aidan toiselle puolelle. Niin, kyllä mä oon kuullut, joo. Noin voi ajatella, että tavallaan konservatiivi arvostaa niitä rajoja, mutta konservatiivi arvostaa myös sitä hyvää, mikä on saavutettu sillä rajan sillä puolella, missä ollaan. Ja ajattelee, että jos toi hajotetaan tuosta toi aita, niin voi olla, että niin leijonat tulee ja syö meidät. Jep. Ja sitten toinen semmoinen asia. Tämä taisi olla Jonathan Haidin ja Jordan Petersonin välinen keskustelu, jossa sitten taas tämä Haid, amerikkalainen sosiaalipsykologi, sanotaan sitä, että miten startup-maailmassa on tyypillistä, että ne, jotka lähtee perustamaan startuppeja, on sitten taas temperamentiltaan tämmöisiä liberaaleja, jos voisi sanoa, koska startup-yrittäjyyteen kuuluu nimenomaan se, että nyt mietitään jotain uutta. Lähtökohtaisesti mietitään jotain uutta, jotain sellaista, mitä kukaan muu aikaisemmin ei ole tehnyt. Mutta sitten taas, jos mennään korporaatiopuolelle isoihin yrityksiin, niin sitten taas niissä semmoiset konservatiiviset tai temperamentiltaan konservatiiviset johtajat saattaa olla parempi, että jos sulla on jo jokin iso menestyvä yritys, niin sitten on hyvä pitää kiinni siitä, mikä sitten taas on toimivaa. Totta kai siinä tulee se haaste, että jos isojen yritysten johtajat ei ole yhtään uudistusmielisiä tai uudistushalusia, niin silloin on vaarana se, että muut kilpailijat nousee ja menee ohi, kun maailma joka tapauksessa muuttuu. Mutta on sinänsä mun mielestä kyllä niin kuin jännä, että tämä liberalismi ja konservatismi, että musta tuntuu, että ja just ne käsitteet, koska jotenkin mä veikkaisin, että jos ihmisiltä Suomessa kysyy, että ketkä olisi esimerkkejä konservatiiveista tai konservatiivisista ihmisistä, niin sitten sanottaisiin vaikka
Päivi Räsänen. Että jotenkin se on tämmöinen, voisiko sanoa, vanhoillinen arvokonservatismi. Että se on semmoinen tietynlainen konservatiivin arkkityyppi. Mutta sitä on just miettinyt, että okei, että se on yksi tapa ajatella sitä, mutta et voiko oikeastaan myös miettiä niin, että kaikki ihmiset, jotka lähtökohtaisesti on sitä mieltä, että tämmöinen länsimainen demokratia ja oikeusvaltio on säilyttämisen arvoisia asioita, niin itse asiassa myös tietysti mielessä sitten kuitenkin on myös konservatiiveja. Kyllä laajassa mielessä tietysti kaikki haluaa niin kuin säilyttää jotakin arvokasta tai arvokkaana pidettyä, niin voisi ajatella, että se on niin kuin konservatiivinen juonne meidän ajattelussa, että mä haluaisin just väittää, että konservatiivisuus ja liberaalisuus on niin kuin tavallaan kolikon kaksi puolta, että oikeasti niin kuin liberaalisuuden vastakohta ei ole konservatiivisuus, vaan se on autoritäärisyys. Ja tämä on vaan haluttu häivyttää sen takia, että joillakin on intressi ajatella asian päinvastoin. Eli se oikeastaan tukee tämmöistä vasemmistolaista ajattelua, jossa vasemmisto nähdään vapauden luojan. Eli silloin siinä häipyy se, että vasemmistolainen ajattelu on pohjimmiltaan autoritaarista ja vapauden vastaista. Niin se häivytetään siinä, kun konservatiivisuudesta tehdään se niin kuin liberaaliuden vastavoima. Että se on tässä David Nolanin kentässä, jonka pohjalta niin kuin poliittisia suuntauksia luokitellaan, niin se on siinä. Sen pohjalta on kehitetty se malli, jota nykyisin sovelletaan esimerkiksi vaalikoneissa. Niin siinä liberaalinen vastavoima on konservatiivisuus. Nolanin alkuperäisessä kentässä liberaalinen toinen vastavoima on nimenomaan sosialismi. Kun David Nolan oli libertaristi, ja hän määritteli siis niin kuin vapaudelle kaksi vastavoimaa, että siis konservatiivisuus ja sitten sosialismi. Mutta nyt se sosialismi on sieltä unohdettu tässä näissä uusissa viritelmissä, joita nykyään esimerkiksi media käyttää. Ja minun mielestä se on vaan sen takia, että se on vasemmistoisen maailman muokkaava se tapa jäsentää näitä poliittisuuksia. Että oikeampi tapa olisi ajatella sen vapauden vastavoimaksi autoritaarisuus. Ja silloin se konservatiivisuus asettuukin ihan toisenlaiseen kehykseen ja ympäristöön. Että voidaan tietysti kysyä, että minkälainen mahtaisi olla sitten tällainen vasemmistolainen konservatiivi. Mutta kyllähän niin kuin nämä esimerkiksi, jotka hyvin kivenkovaa pitää kiinni hyvinvointivaltion tietyistä rakenteista, niin voi ajatella, että ne on vasemmistolaisia konservatiiveja. Ja ne on myös hyvin autoritäärisiä konservatiiveja, eli ne niin demonisoi kaikki vastustaiset. Ne ei ole tämmöisiä liberaaleja, jotka ajattelisivat, että on hyvä, että on erilaisia ajatuksia ja käydään kivasti keskustelua. Vaan ne alkaa heti täristä, kun tulee vastavoima paikalle. Ne pitää sitä vihollisena ja ajattelee niin kuin Sanna Marin, että maailmassa on käynnissä tämmöinen arvojen taistelu ja jommunkumman puolen pitää voittaa ja tuhota toinen. Että se on musta hyvin vastenmielistä. Mutta sanoisitko sä siis, että vasemmistolaisuus on lähempänä autoritarismia kuin oikeistolaisuus? No tietysti kun mennään sitten sinne oikeistolaisuuden äärimmäiseen laitaan, niin siellä voi tulla vastaan semmoisia, tai niitä pidetään oikeistolaisina, vaikka kansallissosialismihan on sosialismia alun perin. Sehän ei ole oikeistolainen ajatus. Hitlerhän loppuasti korosti, että hän on sosialisti. Ja silloin hyvin selkeä yhteys kommunistiseen ajatteluun, vaikka niistä vihollisia sitten keskenään tuli, mutta näinhän se on kirkonkin historiassa, että paras vihollinen löytyy lähimpää. Ja mutta että ei tavallaan tällainen liberaali oikeistolainen ajattelu, niin siinä ei ole mitään autoritaarista. Se on päinvastoin äärimmäisen suvaitseva. Onko tuo just mun mielestä semmoinen, tai että mitä noihin käsitteisiin tulee, niin se just välillä vähän hämmentää. Ilmeisesti siellä on taustalla tämä historiallinen tai tämä äärioikeisto, että sitten mennään sinne Ranskan vallankumoukseen, että miten tämä ylipäänsä tämä vasemmisto-oikeisto jako mielletään. Mutta tietyllä tavalla, että jos ajattelisi, että oikeistolaisuutta olisi vaikka tämmöinen klassinen liberalismi, mihin kuuluu sekä arvoliberalismi että sitten markkinaliberalismi. Musta tuntuu, että ainakin Suomessa sitä tällä hetkellä pidettäisiin oikeistolaisena ajatteluna. Niin jos miettisi, että mikä olisi semmoisen ajattelun äärimmäinen muoto, niin sittenhän se olisi just jotain libertarismia tai ehkä sitten
pisimmillään vietynä anarkokapitalismia. Musta tuntuu, että Suomessa varmaan anarkokapitalisteja taitaa olla aika harvassa, mutta joka tapauksessa, jos nyt miettii vaikka libertarismia, missä valtio on niin kuin tämmöisessä ideaalissa libertaristi-utopiassa valtio on mahdollisimman pieni, niin se on kyllä tosi kaukana sitten taas tämmöisestä äärioikeistolaisesta kansallismielisyydestä, missä sitten taas on, tai fasismista, missä sitten taas on hyvin vahva valtio. Mm. Ja mun mielestä niitä voi pitää oikeastaan niin kuin täysin vastakkaisena ajatteluun tietyllä tavalla. Että jos sanotaan äärioikeistoa ja sitten sillä viitataan sekä libertarismiin että kansallissosialismiin, niin sit se tuntuisi jotenkin tosi erikoiselta. Se on tosi hämäävää, että ne on niin kaukana toisistaan kuin olla voi. Kuitenkin toi vapauden maksimointi on tää niinku liberalismissa se niinku ollut se tapa mennä äärimmäisyyteen, että ei siinä autoritäärisyydestä ole mitenkään millään tavalla kysymys, mutta sen sijaan niinku sosialismissa siinä on autoritäärisyydestä kysymys, koska sosialistinen ajattelu pyrkii niinku arvoyhtenäisyyteen, siihen, että kaikki ajattelisi samalla tavalla. Et se on niinku se utopia on sellainen, että se hyvä maailma saavutetaan silloin, kun kaikki ajattelee samalla tavalla. Kun taas liberaalissa ajattelussa se utopia saavutaan silloin, kun jokainen ajattelee ihan omalla tavalla. Että jokaisella on vahva oma yksilöllinen maailmankatsomus ja ne on kaikki erilaisia. Sitten ne elää sopusoinnussa keskenään ja nauttii vapaudestaan. Se olisi niin kuin liberaali fantasia. Niin mä niin kuin lämpenen enemmän tälle liberaalille fantasialle, vaikka ehkä ne on niin kuin utopioita ja fantasioita kumpikin, mutta sosiaalisen utopian vaara on siinä, että ne ottaa sen tosissaan ja ne tosiaan yrittää rakentaa sitä. Ja mun mielestä me eletään tälläkin hetkellä semmoista vuosikymmentä, jolloin tämä sosialistinen utopia fantasia niin kuin, se on politiikassa esillä ja sitä arvoyhtenäisyyttä haetaan ja siihen pyritään, mikä on joskus ihan naurettavaa. Kun me ollaan kuitenkin niin pitkälti menty tässä yksilöllisyydessä ja yksilön arvossa ja yksilön oikeuksissa, niin se on ihan mahdoton ajatus. Ihmiset koko ajan ajattelee yhä enemmän omilla aivoillaan, mutta silti se saa yllättävän paljon kannatusta, tämmöinen arvoyhtenäisyyden hakeminen. Sitä mä aina ihmettelen, että mistä se kannatus uusiutuu, kun luulisit, että se häviää. Mä ajattelin 90-luvun jälkeen, että se häviää, kun sosialistinen maailmanjärjestelmä hävisi, niin sanotaan Euroopan naapurista hävisi, mutta onhan se Kiinassa edelleen, mutta joka tapauksessa niin tuli semmoinen tunne, että nyt se alkaa helpottaa, että yksilöllisyys voittaa, mutta tällä vuosituhannella yhtäkkiä se on tullut takaisin, että jotkut haluaa hakea sitä arvoyhtenäisyyttä, vaikkei suoranaisesti sosialismista enää puhuta, mutta sama utopia siellä on takana. Haluaisitko vielä pikkasen jatkaa niitä perusteluita sen puolesta, että vasemmisto nyt on se nykyvasemmisto, jos ajatellaan nyt vaikka suomalaista yhteiskuntaa, että nykyvasemmisto on se, joka on autoritäärisempi kuin oikeisto. Ja sitten kun olet sen perustelun mahdollisimman hyvin, sitten jos sun pitäisikin kääntää se toisinpäin ja argumentoida itse asiassa vastaan, että mitkä olisi niitä perusteita sen puolesta, että itse asiassa vasemmisto kuitenkin sitten pyrkisi edistämään ihmisten vapautta. Mutta jos aloittaa vielä siitä. Joo, no siis tässä on semmoinen tausta otettava, että niin 60-luvun kulttuurivallankumous, 1960-luvun kulttuurivallankumous, niin sehän niin räjäytti pankin siinä mielessä, että tämä henkilökohtaisen vapauden ajatus tuli aika hallitsevaksi. Sitä kautta perinteinen vasemmisto muuttui uudeksi vasemmistoksi ja uusi vasemmisto omaksui tämän henkilökohtaisen vapauden. Eli ne ajaa henkilökohtaisen vapautta ja sen nimissähän ne esiintyy ja jos nyt katsotaan suomalaistakin vasemmistoa, niin se on siihen suuntaan mennyt koko ajan, että tavallaan se vasemmistolaisin puolue siellä Vasemmistoliitto, niin monet niistä on nimenomaan tämä henkilökohtaisen vapauden niin kuin jylhiä ja peräantamattomia ajajia. Samanaikaisesti, kun ne on sitten taas monien muiden vapauksia, esimerkiksi talousvapauden puolella, hyvin tiukan sääntely ja autoritäärisyyden edistäjiä, että siellä tavallaan sillä vasemmistossa on tämmöinen konflikti sisällä. Ajetaan henkilökohtaista vapautta, mutta sitten toisaalta on paljon vapauksia, joita vastustetaan. Koska ne ei ole luopunut siitä kapitalismikritiikistä. Se kapitalismi on edelleen se paha.
Ja mutta sitten henkilökohtaiset vapaudet on hyvä juttu. Ja tämähän näkyy myös vihreän puolueen ohjelmassa sillä tavalla, että siellä niin kuin henkilökohtainen vapaus on suuressa arvossa, mutta samalla ne arvostaa sitä, että määritellään aika selkeästi semmoisia yhteisiä tavoitteita, joihin kaikkien pitäisi sitoutua. Ne ei niin kuin huomaa, että siinä on valtava ristiriita. Että loppujen lopuksi, jos ollaan ihmisten puolella ja vapauden ja sivistyksen ja tämmöisen arvoliberaalin suvaitsevaisuuden puolella, niin se ei voi olla semmoista niin kuin valikoivaa, vaan sen pitää olla sellaista, että mä suvaitsen Päivi Räsästä ihan samassa määrin kuin mä suvaitsen Lee Andersonia. Siis nimenomaan ihan samassa määrin, että, tai ketä tahansa, että tavallaan mun täytyy antaa se ihmiselle se vapaus oikeasti muodostaa se on katsomuksessa. Ja musta tuntuu, että vasemmistossa ei ole tätä kykyä. Ne ei oikeasti ole siinä mielessä vapaamielisiä. Voiko ne keinot, millä henkilökohtaisia vapauksia ajetaan, niin voiko ne keinot itsessään olla autoritäärisiä? Joo, hyvä kysymys. Voihan ne olla. Onhan joku sanonut, että nykyisessä Pride-liikkeessäkin on semmoisia autoritäärisiä piirteitä, että ne haluaa niin kuin näitä kumppanuuksia rakentaa sille, että ne asettaa tiettyjä tiukkoja ehtoja ja sitten se muuttuu, sitten tulee semmoinen fanaattinen liike, joka edellyttää niin kuin arvoyhtenäisyyttä, ja, jotta meihin voi osallistua. Et silloin siinä ei enää ajatakaan sellaista, että jokainen saa vapaasti olla vapaa, vaan jokaisen pitää olla vapaa sillä tavalla, kun me määrittelemme, mitä vapaus on. Tämä vapaus on sikäli hyvä tavoite, koska sitä on vaikea kenenkään yksinoikeudella määritellä. Entä sitten, jos sun pitäisi perustella, että minkä takia se voi olla hyödyllistä, että on ihmisiä, jotka vaatii tietysti mielessä niitä vapauksia ehdottomasti, koska jos taas sit olisi tämmöinen täysin pluralistinen yhteiskunta, jossa niihin vapauksiin, tai jossa ihmiset suhtautuu tosi eri tavalla niihin vapauksiin, niin silloinhan se voisi tarkoittaa ainakin demokraattisessa prosessissa sitä, että itse asiassa jos enemmistö olisi sitä mieltä, että nyt ei sit halutakaan jotain tiettyä vapautta, niin sitten se vapaus lähtisi pois. Voiko ajatella tuosta vinkkelistä, jos nyt pitäisi tehdä hyvän tahtoinen tulkinta sitten vasemmistosta, että se on tärkeää, että jotkut sitten ajaa tiettyjä vapauksia hyvinkin ehdottomasti. Joo, ei siinä mitään, mutta se toinen puoli siellä, että tavallaan sitä arvoyhtenäisyyden tavoitetta, siitä vasemmistoa ei voi niin kuin luopua. Että se on minusta ristiriidassa vapauden kanssa. Että se yksilön arvo ja ihmisen arvostaminen sellaisena kuin hän on, niin se niin kuin toisaalta otetaan esiin siellä, mutta oikeasti sitä ei ajeta, koska samalla kuitenkin edellytetään niin kuin tiettyä yhdenmukaisuutta. Että tavoitteena on tietynlainen yhdenmukaisuus yhteiskunnassa, että kaikkien pitäisi uskoa niin kuin samaan käsitykseen esimerkiksi oikeudenmukaisuudesta. Kun katsoo niin kuin vastikään tein sellaisen harjoituksen, että luin kaikkien puolueiden periaateohjelmat ja kirjoitin siitä artikkelinkin verkkouutisiin, niin se on hyvin mielenkiintoista, kuinka heikkoa meillä tämä vapausajattelu puolueessa on. Vaikka meillä olisi niin kuin liberaali filosofista ajattelua sen verran, että olisi aika helppo esimerkiksi todentaa, niin kuin laittaa sinne oikealla tavalla toi John Stuart Millin vahinkoperiaate. Niin oikeastaan hyvin selkeästi niin sitä ei ollut oikeastaan missään millään puolueella. Kokoomuksella ehkä kaikkein johdonmukaisemmin tämä liberaali ajattelu siellä oli, mutta sinnekin on paljon kehittämistä. Mä ihmettelen, että miksei nämä puolueet käytä niin kuin filosofeja silloin, kun ne kehittää periaateohjelmaansa. Mitä se puhe sivistyksestä ja koulutuksesta on, jos omia periaateohjelmia ei osata sen korkeammalle tasolle rakentaa. Sitä minä vaan ihmettelen, mutta sieltä niin kuin huomasin sen, että siis sosiaalidemokraattisella puolueella niillä on niin kuin demokraattinen sosialismi edelleen yhtenä tavoitteena. Ja mitä se tarkoittaa, niin se onkin vaikeaa, kun ei voida enää sanoa, että se tarkoittaa kaikkien tuotantovälineiden yhteisomistusta ja sen sellaista tuon niin kuin neuvostojärjestelmän romahtamisen jälkeen. Suunnitelmatalous ei ole kovassa kurssissa, niin ne puhuu semmoisesta kuin kaikkien elämänalueiden kansanvaltaistaminen. Mitäköhän tuo mahtaisi tarkoittaa? En tiedä, tietävätkö sitä itsekään, mutta,
Mutta se kuulostaa hyvin erikoiselta esimerkiksi yliopistomaailmaan vietynä tai taidemaailmaan vietynä. Että kansanvaltaisesti, kun päätettäisiin, mikä on totta ja mikä on hyvää taidetta, että et tota, se kuulostaa vähän totalitaristiselta ajattelutavalta. Että väittäisin, että vasemmistolla on niinku vaikeuksia näiden asioiden kanssa. Et ne ei ole niinku ihan sisäisesti tehnyt tiliään selväksi tämän vasemmiston autoritaarisen perinteen kanssa. Ne ei ole niinku päässyt sitä eroon. Ja vaikea onkin päästä, koska sitten se tavallaan loppu se perinne, koska se on syntynyt sellaisesta ajattelusta, että siinä pyritään siihen tiettyyn utopiaan ja yhdenmukaiseen yhteiskuntaan. Liberalismi on pohjimmiltaan tällainen niin kuin yksilöllinen oikeistolainen hanke siinä mielessä. No nyt jos sitten miettii, että miten sit perheinstituutio astuu tähän kuvaan, tai just niin. Tähän mistä nyt olet puhunut viimeiset 10 minuuttia. Niin. Joo, kyllä, joo, nimenomaan. Me ollaan nyt menty perheestä aika pitkälle, mutta me, ehkä sillä tavalla just, että perhe on ehkä niin kuin yksilön paras tuki ja turva, ei valtio. Että, meillä on ehkä ajateltu tämä sosiaalidemokraattinen ajattelutapa on mennyt sillä tavalla pitkälle. Ajatellaan, että valtio on niin kuin yksilön tuki ja turva, mutta meneepä tiedä. Meillä on niin kuin nämä käsitteet mennyt todella pitkälle, kun meillä puhutaan niin kuin päiväkodistakin. Ei minun mielestä voi olla kuin yksi koti ihmisellä. Siis se on se perheen antama koti ja sillä kodilla on kotirauha ja suoja ja valtio ei voi sinne astua ja viranomaisella pitää olla erityinen lupa, että se tulee tekemään tutkimuksia sinne ja näin poispäin. Meidänkin perheen, niin neuvolassa täti sanoi, että neuvolan täti sanoi, joka oli ihan siis monia fiksuja ajatuksia, mutta hän sanoi niin kuin jossain vaiheessa, oliko se nyt ensimmäisen vuoden täyttöissä, että nyt tätä ruokailua sitten lähdetään kehittämään siltä pohjalta, että annetaan sitä ruokaa niin kuin 3 tunnin välein ja annetaan eri ruokia ja se on sitten siinä, että syö sitten sitä tai ei syö, että ei aina niitä suosikkiruokia, että niin sitten päiväkodissakin tehdään. Se oli se peruste. Mä jäin miettimään, että siis tosiaan ihmisen tarkoitus on, niin pienen lapsen tarkoitus on jo sopeuttaa itsensä siihen, miten päiväkodissa asiat tapahtuu. Mä taas ajattelin niin, että se päivähoito on sellaista, joka tukee sitä kotia eikä päinvastoin. Ja sitten toinen ajattelutapa, mihinkä myös törmäsin tässä taannoin, oli neuvolan lääkärin kanssa, oli, että hän niin kuin esitti omana ajatuksena, että tärkeää on se, että sitten kun tullaan siihen koulunmenoikään, niin kaikki ovat samalla viivalla. Kaikki lähtee samalta viivalta. Se kuulostaa hyvältä ajatuksesta, mutta sitten rupeaa miettimään sitä metaforaa, kaikki lähtee samalta viivalta. Sehän tarkoittaa siis sitä, että urheilukilpailussa kaikki lähtee samalta viivalta ja kaikilla on yhtä pitkä matka juoksta. Sehän tarkoittaa sitä ulkoista, siis oppii saavutuksia, mutta eihän koskaan ihmiset voi lähteä samalta viivalta siinä mielessä, että ne lapset olisi samanlaisia ominaisuuksia. Ne on nimenomaan erilaisia ja toiset osaa jo heti koulun mennessä niin hyvin matikkaa ja kieltä, että ne toiset ei saavuta sitä monessa vuodessakaan. Et ne erot on ihan järisyttäviä. Et tavallaan meillä tämä sosialistinen autoritaarinen ajattelutava, yhdenmukaisuus, samanlaisuus, se on mennyt niin syvälle, että ihmiset pitää sitä hyvänä asiana, että tavoitellaan samanlaisuutta. Sitä minä aina ihmettelen. Mitä hyvää siinä voi olla? Niin sen periaatteessa voi ymmärtää, jos miettii sen tämmöisen hyväntahtoisen tulkinnan kautta, että sitten pyrittäisiin pitämään huoli siitä, että ne, joilla on heikommat lähtökohdat, niin sitten niitä tuettaisiin. Mutta sitten tietysti, niin kun, että jos sitten taas tavoitteena on jotenkin pitää huolta, että kaikki pysyy siinä samassa, miksikä nyt sitä kuvaiskaan, mutta jos tavoitteena on pitää huoli siitä, että kaikki pysyy samanlaisina, niin silloinhan ei annettaisi mahdollisuutta sitten joillekin yksilöille kehittyä. Että se semmoinen tietynlainen tasapäistämisen halu, että vaikka sen voi ajatella, että siinä voi olla taustalla hyvät tavoitteet, mutta jos se menee tosi pitkälle, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi lahjakkaita tai erityisen lahjakkaita opiskelijoita ei sitten tuettaisi. Mm. Ja sitten taas jos miettii tavallaan
siltä kannalta, että okei, että olisiko se oikeastaan, tai että mikä olisi se haitta, jos Suomessa sitten olisi sanotaan entistä osaavampia ihmisiä ja niin kuin pidemmälle tämmöisessä akateemisessa ajattelussaan pääseitä ihmisiä, jotka tulee suoraan peruskoulusta tai lukiosta tai näin, että mikä olisi se haitta. Okei, se periaatteessa paperilla näyttäisi nyt sitten tämmöisenä eriarvoisuutena ehkä, tai siinä, että nyt niin kuin jotkut erot kasvaisi, mutta jos se ero kasvaa siihen suuntaan, että nyt on joku, joka on sitten vaan tosi hyvä, niin että haittaisiko se? Niin kuin ihmiset tavallaan luonnontieteellisenä faktana on kyvyiltään aina erilaisia. Et siinä mielessä ihmisillä on erikykyisyys, on niin kuin tavallaan se on luonnontieteellinen fakta. Mutta meillä ei haluta niin kuin lähteä siitä ajatuksesta, että tämä erikykyisyys olisi voimavara, vaikka se ihmislajille sitä tietenkin on. Koska jos laji ei ole tämmöinen, joka tuottaa erilaisuutta, niin se on silloin ilman muuta tuhoutuu hyvin pian. Se on niin kuin evoluution fakta, että sen täytyy tuottaa sitä erikykyisyyttä ja keskinäistä, yksilöiden keskinäistä kilpailua myös. Että siihen se elinvoimaisuus perustuu, että sen näkeminen jotenkin kauhistuttavana asiana tai semmoisena, että sitä pitää yrittää hillitä tai oppimiseroja kaventaa tai muuta, niin se on minusta autoritäärisyyttä. Se on vasemmistolaista autoritäärisyyttä. Vaikka ne sanoo puolustamassa yksilöä, niin tässä ne nimenomaan ei puolusta yksilöä. Sitä voi miettiä siitä vinkkelistä, että jos olisi, tämä nyt on ehkä vähän äärimmäinen esimerkki, mutta että sanotaan jotain Bill Gatesin tai Elon Muskin tai Mark Zuckerbergin kaltaisia opiskelijoita olisi Suomessa. Että jos ajatus olisi pitää huoli siitä, että ne ei vaan vahingossakaan pääsisi sitten etenemään nopeammin tai pidemmälle kuin muut, niin voi miettiä, että kuinka järkevää se olisi. Että jos sitten taas olisi sellaisia yksilöitä, joilla olisi sitten kyky tai voisiko sanoa luontaiset edellytykset sitten mennä tosi pitkälle ja suht nuorellakin iällä. Että eikö pikemminkin voisi ajatella, että sehän olisi vain hyvä asia, jos sitten Suomeenkin tulisi tämmöisiä Muskin kaltaisia hahmoja. Oikein voi ajatella, että tilastollisesti ne todennäköisyydet on nyt ehkä aika pieniä. Ja muutenkin musta tuntuu, että jos semmoinen ihminen Suomesta tulisi, niin aika suurella todennäköisyydellä sitten menisi Piilaaksoon tai jonnekin ehkä muualle kuin Suomeen. Mutta vaan se perusajatus siinä, että mä en tiedä, että johtuuko se sitten siitä, että vasemmistolaisessa ajattelussa pelätään, tai en tiedä pelätään, mutta ainakin ollaan huolissaan siitä, että jos sitten on yksittäisten ihmisten välillä suuria varallisuuseroja, koska ajatellaan, että taloudellinen menestys tai taloudellinen valta myös tuo mukanaan sitten poliittista valtaa. Ja sitten ollaan huolissaan siitä, että jos jollain yksilöillä on hyvinkin paljon valtaa. Voiko se juontaa juurensa? Voi siinä olla sitäkin, mutta kyllähän se tässä sanotaan niin kuin sosialistisessa ajattelussa, niin kyllä se tulee, kyllä sillä se marxilainen traditio on niin kuin taustalla. Marxin edeltävä sosialistinen ajattelu ja Marxin sosialistinen ajattelu ja se sen jälkeen tullut, että kyllä se on se sama ajattelutapa edelleen ja se on niin kummallinen fantasia, se Marxin fantasia niin kuin hyvästä yhteiskunnasta, että kun siinä on tavallaan se, että viimeiset tulevat ensimmäisiksi ajattelu, että tavallaan tällainen niin kuin proletariaatti, jolla ei ollut mitään niin kuin koulutusta ja eikä mitään käsitystä korkeammista asioista, niin se oli niin kuin historian edistyksellisin voima. Ja heillä ei ole muuta menettävä kuin kahleensa ja he edustaa sitä niin kuin tulevaisuuden utopiaa. Että heillä on niin kuin tavallaan kyky nähdä se yleinen intressi, joka on ihmiskunnalle hyvä. Eikä heillä ole yksityistä intressiä. Se oli niin kummallinen oivallus, mutta se meni yllättävän hyvin läpi ja sitä kaikuja nähdään edelleen, että meillä on tämä uhriajattelu edelleen. Tavallaan ne heikoimmat ja huonoimmassa olevat ihmiset on jollain tavalla, niin kuin, että niiden asian ajaminen vie meidät kohti jotakin pyhää tavoitetta. Siinä on tämmöistä
tämmöistä etiikkaa. Onhan se siis kristillistä etiikkaa myös pohjimmiltaan, siis Jeesuksen oppeja myös siellä. Että se on tavallaan tämä juutalaisen messianistisen ajattelun yhdistäminen tämmöiseen myöhempiin yhteiskunnallisiin fantasioihin tuottaa tuloksesta tämmöisen ajatuksen, että jossakin on se tavoite yhteiskunta, jossa kaikki ovat niin kuin tasa-arvoisia ja kaikilla valitsee samanlainen onni ja hyvä elämä. Ja se Marxin kuvaus kommunismistahan on samantyyppinen kuin vihreiden nykyiset fantasiat on tämmöisestä kansalaispaakasta, että jokainen saa vapaasti tehdä mitä huvittaa. Niin siinä niin kuin yhdistyy henkilökohtainen vapaus ja autoritäärisyys. Tämä on se kun johtopäätöksenä vielä. Mutta jos mä hyppään takaisin vielä siihen perheeseen, että miksi perhe niin kuin on yksilölle tuki ja turva ja tärkein suoja yksilön vapaudelle, niin ehkä myös siinä mielessä, että me opitaan perheessä niitä taitoja, jotka on niin kuin tärkeimpiä taitoja. Että jos ajattelee niin kuin ketä tahansa ihmistä, niin yleensä se oppii niin kuin vanhemmiltaan ne peruselämän taidot. Ei niitä niin kuin edelleenkään opita muualla, ihan niitä perustaitoja. Siis oppii niin kuin kävelemään opitaan siellä ja puhumaan ja polkupyörälläkin ajamaan ja uimaan ja näin. Että se meidän perustaa, että me ylipäätään liikutaan vapaasti ja kyetään toteuttamaan itsemme, niin se rakentuu siellä perheessä. Ja se on se perhe, minkä varaan me turvaudutaan. Että vaikka perhe niin kuin huojuu ja on tätä, tulee avioeroja ja on uusperheitä ja muuta, niin silti se on se yhteiskunnan pohjarakenne. Ja tämän niin kuin tavallaan tämä hyvinvointivaltio-oppi on halunnut niin kuin syrjäyttää tämän perheen keskeisyyn. Se on halunnut tulla sen tilalle. Ja sitä mun mielestä edustaa hyvin tämä, että me puhutaan päiväkodista. Niin kuin voisi olla tosiaan valtion tai yhteiskunnan muuten ylläpitämä tämmöinen päivähoitojärjestelmä, joka on ikään kuin koti, toinen koti näille lapsille. Ei se niin pitäisi olla minun mielestä. Tämmöisen ajatuksen on kuullut, että tämmöisessä suomalaisessa hyvinvointivaltiossa esimerkiksi kuolema on ulkoistettu. Tarkoittaa siis sitä, että jos katsotaan sitten taas joitain kymmeniä vuosia taaksepäin, niin se oli tyypillistä, että ihmiset kuoli perheissä. Tai että silloin kun ihmiset kuoli, niin siinä oli sitten läheisiä ympärillä. Nykyään taas sitten aika monet viettää viimeiset vuotensa vuodeosastoilla tai sitten jos on, voi sanoa, onnekas ja jalat toimii ja kroppa muuten toimii, niin sitten saatetaan olla vanhainkodeissa. Ja tämä taas sitten mun käsittääkseni on aika erilaista verrattuna sitten taas tämmöisiin kollektivistisempiin yhteiskuntiin, että tämmöisessä länsimaisessa yksilökeskeisessä hyvinvointivaltiossa tietyllä tavalla tämä säätys, minkä on kuullut, että menee niin, että ihmiset periaatteessa myös ulkoistaa tosi monia asioita sitten taas valtiolle, koska niin mä en tiedä, että kumpi siinä nyt on sitten muna ja kumpi on kana, että ulkoistetaanko niitä sen takia, koska se on mahdollista, vai onko niin, että koska ihmiset pitää sitä toivottavana, niin sen takia on sitten äänestetty sen puolesta, että järjestetään tietynlaisia palveluita. Mutta mitä sä itse ajattelet just tuosta, tai niin kuin sen suhteesta, että mitkä asiat kuuluu, tai että milloin on hyvä, että jokin asia ulkoistetaan valtiolle ja mikä sitten taas olisi tärkeää, että nimenomaan se tulisi sieltä perheestä tai että olisi enemmän tämmöistä perhekeskeistä. No mä olen sitä mieltä, että me ollaan mennyt liian pitkälle valtiokeskeisyys. Valtio on ottanut liikaa tehtäviä, että mun mielestä valtiota pitäisi supistaa ehkä jopa reippaastikin, että hyvinvointivaltio on ottanut liian paljon hoitaakseen asioita, että ihmisten elämää ja ei ainoastaan niin kuin sosiaaliturvan puolella, vaan monissa muissakin palveluissa, niin ne on liikaa mennyt. Ja Suomessa on vielä sellainen, että täällä on valtion monopolia ajateltu, että sosiaalidemokraattisella puolueellahan on ohjelmassa sanottu, että terveydenhoitojärjestelmän pitää olla yksipuolisesti niin kuin julkisen vallan järjestä.
Ja ne ei niin kuin salli semmoista uudistusta kuin vaikka Hollannissa, joka tehtiin 2006, jonka jälkeen siellä on ollut Euroopan paras niin aina ykkönen tai kakkonen Sveitsin kanssa, jossa on samanlainen järjestelmä. Että kaikilla on samanlainen sairausvakuutus, joka ainoalla yksilöllä, siis siinä mielessä samanlainen, että jokaisella on henkilökohtainen sairausvakuutus ja se sitten neuvotellaan vakuutusyhtiön kanssa, millainen se on sisällöltään. Kaikilla se on. Kaikilla se pitää olla, ja jos ei sulla ole niin kuin lainkaan varoja, niin sitten yhteiskunta subventoi sitä. Mutta kaikilla se on, jolloin kaikki on itse asiassa samalla viivalla terveydenhoidossa. Että siellä voi niin Bultsari kuin toimitusjohtaja mennä omalle henkilökohtaiselle lääkärille saada palvelua heti. Suomessahan tämä tilanne on nimenomaan ihan hirvittävä luokkajako ihmisten välillä. Ja se on sosiaalidemokraattien syytä, että ne haluavat, että valtio järjestää kaiken. Niin sen takia meillä ei osattu yhdistää tätä valtiollista subventointia ja sitä, että ihmisille järjestetään terveydenhoito ja sitten sitä, että se on kuitenkin markkina niin teknisesti sillä tavalla järjestetty, että siinä tämä kilpailu tukee tätä tehokkuutta ja sitä myös, että palvelua löytää palveltavan ja tällä tavalla, ja että se palvelut ei ole niin kuin lähellä ihmisiä. Meillä on nämä terveyskeskukset, joka on niin kuin toinen esimerkki tästä päiväkotiajatuksen sisällä. Tämä terveyskeskus on toinen tämmöinen hyvin DDR-läinen ajattelu, että valtavia yksiköitä luodaan, joihin ihmiset joutuu jonottamaan. Ja sitten hyvä, ettei kameralla kuvata niitä siellä ja valvota niiden ajatuksia. Mutta se ajattelu, että ihminen ei ole niin kuin keskiössä, vaan valtio ja järjestelmä keskiössä ja ihmiset sitten sopeutuu siihen. Niin se on minusta sitä liian pitkällä menettä valtiollista ajattelua, että mä keventäisin sitä huomattavasti. Entä sanoisitko sä, että se olisi hyvä, että jos tietyistä asioista perheet ottaisi enemmän vastuuta? Tai että jos ihmiset alkaisi ajatella enemmän vastuunottamista nimenomaan tämmöisestä perhekeskeisestä näkökulmasta? Niin, se on hyvä kysymys, että voidaanko siinä, kyllähän monet perheet niin kuin haluaisi tavallaan osallistua siihen, että lastensa niin kuin kouluasioihin. Meillä tavallaan siinäkin ajatellaan, että se on jotenkin, pysykö ne vanhemmat pois sieltä ja me hoidetaan tämä koulun nyt niin kuin hoidetaan, että ikään kuin vanhemmilla ei olisi mukaan oikeutta päättää sitä, mitä niiden lapsille opetetaan. Kyllä siinä niin kuin mun mielestä pitäisi niin kuin mennä enemmän semmoiseen yhteistyöhön ja myös semmoiseen yksilölliseen vaihteluun ja siihen, että perheet voi päättää asioista enemmän. Se toisi niin kuin moninaisuutta yhteiskuntaa. Minusta yhteiskunnassa on hyvässä yhteiskunnassa on moninaisuutta ja erilaisuutta ja ihmiset sietää sitä moninaisuutta ja erilaisuutta ja sitten ne kehittää niin kuin kohteliaisuutta ja ystävällisyyttä sen moninaisuuden vuoksi. Että ne alkaa niin kuin arvostaa toisiaan, kunnioittaa toisiaan. Ei sen takia, että ne olisi samanlaisia, vaan siksi just, että ne on erilaisia. Se on hyvä yhteiskunta. Tuossa aikaisemmin just nostit esille tämän Viron ja sen, että miten Virossa tämä perheiden tukeminen on määritelty ihan perustuslaissa, ja myös viittasit aikaisemmin siihen, että miten tämmöisessä autoritaarisessa järjestelmässä sitten se valtio tietyllä tavalla tulee perheen, voisiko sanoa, tilalle tai perheen tontille. Niin. Ja sitten jos miettii näistäkin esimerkkejä, mitä nyt ainakin siis Neuvostoliitossa oli, nyt mä en ole ihan varma, että onko myös sit fasistisissa maissa ollut näitä tämmöisiä ilmiantojärjestelmä, että lapsia kannustetaan ilmiantamaan omat vanhempansa, jos vanhemmat ajattelee lainausmerkeissä väärällä tavalla. Neuvostoliitossa tätä tapahtuu. Nyt mä en tiedä, että onko tätä tapahtunut myös sitten fasistisissa maissa. Joo, kyllä mä luulen, että kansallissosialistisessa Saksassa tätä tapahtui jossakin määrin. Siellä oli niitä lapsijärjestöjä myös, että kyllä uskoisin, että siellä siihen liittyvää oli, mutta että niin juutalaisia ainakin siellä käräytettiin ja
Ja niin kuin tavallaan, jos joku oli yritti, joku juutalainen yritti niin kuin naamioitua esiksi sellaiseksi, että se ei ole juutalainen, niin tota, niitä kyllä otettiin kiinni. Mutta että en ole varma tuosta, miten se vanhempi ja lasten kuvio siellä meni. Mutta tosiaan Neuvostoliitossahan tämä ilmiantojärjestelmä oli todella kehittynyt. Et sit, kun Stalin kuoli 1953, niin siellähän julkaistiin lehdissä Pravdassa semmoisia ilmoituksia, että älkää tehkö enää kanteluita, koska kaikki on jo jääneet kiinni. Kaikki naapurit oli jo kertonut toisista ennen kuin ne ehtii kertoa minusta. Että. Niin, se kyllä kuulostaa jotenkin vain tosi älyttömältä. Tai miettiä, että minkälaista propagandaa se on vaatinut, että lapset ilmiantaisi vanhempiaan tietäen, että ne vanhemmat sitten päätyy jonnekin kulakiin tai muuta. Minkälaisen propagandan se on vaatinut koulujärjestelmästä tai siinä yhteiskunnassa niin kuin muuten, tai että mitä siinä niin kuin on voinut tapahtua? Joo, Joseph Brodskillahan venäläissyntyiselle ja sitten Neuvostoliiton aikana sieltä Yhdysvaltoihin muuttaneelta, niin kirjailijalla hänellä on semmoinen esse, jossa hän toteaa, että koulussa julkiset valheet, kotona yksityiset valheet. Ja se oli se systeemi, missä elettiin. Että tavallaan se valhe oli niin kuin joka puolella, niin tavallaan se lapsikin, niin se joutui tavallaan selviytymään siinä ympäristössä. Että jos sitä voimakkaasti painostettiin johonkin, niin ehkä se sitten teki sen takia. Että. Mutta kyllähän tiedetään, että lapset on manipuloitavissa pahuksiin, lapsisotilaat esimerkiksi, niin kyllä se on niin kuin helppoa lasten manipulointi. Voisiko tämän ajatella sitten taas käänteisesti tai allekirjoittaisiko semmoista ajatusta, että vahva perheinstituutio on jossain määrin suoja autoritaarisuutta vastaan? On se siis, jos se perhe on tällainen yksilöä arvostavaa ja tukevaa, että kyllä mä väittäisin, että niin kuin Yhdysvalloissa esimerkiksi niin kuin ne perheet, perheideologia on siellä sellainen, että siellä niin kuin pyritään kasvattamaan yksilöitä ja tukemaan sitä, että jokaista tulee niin kuin omanlaisensa ja jokainen saa elää sen oman elämänsä ja rakentaa oman tarinansa, mutta kyllä mä tiedän, että vasemmistolaiset esittää tästä kritiikkiä, että ahaa, että sinä haluat siis sitä isämäärää. Että meillä hyvinvointivaltiossa isää ei määrää, mutta en mä sanoisi, että se ihan niin menee, kun katsoo yhdysvaltalaista touhua. Niin siellä on paljon semmoisia perheitä, jotka nimenomaan lähtee siitä, että ne opettaa poikaansa, että sinä itse valitset ja päätät ja minä en sinun puolesta päätä. Niin, ja kyllä ainakin, no toki tämä on anekdotaalista, mutta jos miettii vaikka sitä vaihtovuotta, minkä oli lukiossa Jenkeissä, niin ainakaan niissä kahdessa perheessä, missä oli, niin ei se vaikuttanut siltä, että se mies olisi nyt sitten päättänyt yksin kaikesta. Että kyllä siinä sitten taas kyllä vaikutti. Ja oikeastaan niin, että joissain asioissa sitten taas saattoi olla niin, että sillä äidillä oli selkeästi enemmän. Esimerkiksi mitä vaikka koulunkäyntiin tulee, niin musta tuntuu sillä, että se oli se äiti, joka sitten taas kävi jotain todistuksia näiden lasten kanssa sitten taas läpi. Niin. Kai se on se niin kuin individualistinen ajatus ja individualistinen unelmamalli tavallaan Yhdysvalloissa, joka voisi olla se vastavoima siinä, että tavallaan jokainen, se lähtökohta on se, että jokainen toteuttaa sen oman niin kuin elämäntarinansa ja se on se hyvä onnistunut elämä, että se ei ole se, että siinä olisi että olisi olemassa valmiita malleja ja joku tämmöinen kollektivistinen ajattelutapa, että se individualismi siinä on se perusidea. Minusta se on sillä tavalla parempi yhteiskunnallinen ideologia individualismi, että siinä niin kuin nojataan silloin siihen subjektiin ajatukseen, joka on filosofisesti totta. Eli tosiaan yksilöt on subjekteja, jokaisella on se oma maailmansa. Jokainen voi olla vastuussa omista teoistaan, mutta sitten kun mennään tämmöisiin isompiin rakenteisiin, niin se niin kuin se muuttuu hyvin hyhmäiseksi ja hämäräksi. Ei niitä oikeasti ole olemassa, niitä kollektiivisia subjekteja, jolloin se vastuu myös häviää. Että
tavallaan sen takia meidän hyvinvointivaltio, vahvoja hyvinvointivaltio, kaikissa länsimaissahan on hyvinvointivaltio, myös Yhdysvalloissa, niin näissä vahvoissa, vahva hyvinvointivaltion maissa niin on paljon tämmöistä, että ihmiset ei niin kuin, ne vähän niin kuin levittelee käsiä, että ne on niin halukkaita ottamaan vastuuta sitä omasta elämästä. Että jotkut saattaa käydä koulutusta vaikka tohtorin tutkintoa asti ja sitten ne ihmettelee lehdessä julkisesti, että miksei mulle tarjota työtä. Ne ei niin kuin edes tajua, mitä ne on saanut lahjaksi. Ja sitten ajattelee, että jokin pitäisi vielä se työpaikkakin niille antaa. Että vaan se yksilön oma vastuu on niin, niin kadoksissa. Mm. Joo. Mutta jos tätä jollain tavalla vetäisi yhteen, niin sanoisitko, että tämmöinen individualismi, perhekeskeisyys ja sitten konservatismi, että ne on oikeastaan kaikki yhdistettävissä? Tai niin, että ne ei ole millään tavalla ristiriidassa keskenään? Ei, ne ei ole ristiriidassa keskenään. Mä tunnen paljon itteni kaltaisia ihmisiä, jotka on liberaaleja, konservatiiveja ja individualisteja. Ne tukevat rakenteet on sitten tukevia rakenteita, mutta tämä on se perushenkinen. Mä väittäisin, että tämä voi olla myös se voittava aatesuunta niin kuin länsimaissa. Tietysti mä sitä toivon. Olisiko toi, tai sanoisitko sä, että toi olisi kutakuinkin tämmöistä klassista liberalismia? Klassinen liberalismi ja siihen liitettynä sitten tiettyjä premissien uudistamistarpeita, josta itsekin on aika paljon kirjoittanut, että se vapauskäsitys on siinä klassisessa liberalismissa hutera, koska siinä lähdetään siitä, että ihminen saa syntyperäisesti semmoisen vapauden kyvyn, mikä se oletus tuli siitä, että siihen aikaan uskottiin, että ihminen on niin kuin luojan luomaa, niin kuin kaikki lajit on, niin luoja on antanut ihmiselle tämän kyvyn, mutta eihän se ole totta. Että ei ihmisellä syntyperäisesti ole mitään vapauden kykyä, vaan se pitää niin kuin kehittämällä kehittää. Se edellyttää valtavaa sivistystä, koulutusta, itsekuria ja semmoista, että sä pystyt itse ohjailemaan ja valitsemaan asiat ja pitämään vastuuta siitä. Ja jos sä haluat olla vaikka hyvä pianisti, niin sun pitää todella paljon harjoitella sitä ennen kuin sä saavutat sen vapauden, että sä voit soittaa niin kuin huvittaa. Niin itse asiassa tuosta voisi vielä kysyä. Tuosta tuli mieleen viimeinen kysymys, tässä on nyt 5 minuuttia nauhoitusaikaa. Tästä varmaan voisi siis tehdä ihan oman erillisen jaksonsa, mutta nyt lyhyesti, että mitä sä ajattelet, että mikä on perheiden merkitys just rajojen asettamisessa tai opettamisessa, että jos miettii tämmöistä niin kuin vapaata kasvatusta versus sitten kurinalaista kasvatusta, että mitä sä itse sanoisit, että Mikä sun mielestä nyt sitten perheen tehtävä olisi tässä mielessä kasvatuksellisesti? Joo, ihan toi on erittäin hyvä kysymys. Tämä siis mun mielestä täysin keskeinen. Ja sen takia, että kun sä perheessä opetat lapsille rajoja, niin sä teet sen rakkauden sisällä. Mutta ei missään muualla ole sitä semmoista rakkautta perheessä, koska se side niin kuin vanhemman ja lapsen välillä, se on niin, niin vahva. Se on se pohjimmiltaan se biologinen veriside, tietysti on se kaikkein vahvin siinä. Niin silloin se kaikki tapahtuu tosiaan sen rakkauden sisällä. Silloin niitä rajoja asetetaan niin, että se rakastettu lapsi voi ne hyväksyä ja ymmärtää, että se on hänen hyväkseen ne rajat. Ne ei ole mitään semmoista komentelua. Vaikka ne lapset tietysti aina protestoi, se kuuluu niiden hommaan kai. Ja vanhempien hommaan kuuluu se, että ne protestit kestetään ja sitten vaan rakastetaan ja opetetaan uudestaan niitä rajoja. Että siinä siis toistojen määrä on huomattava perheessä, kun opetetaan lapsille rajoja, että mitä saa tehdä, mitä ei saa tehdä ja mikä on hyväksi ja mikä ei. Mutta se siis se perusidea on, että rajat on niin kuin suojaavat minua, ovat niin kuin hyväksi minulle, niin sen voi oppia vain perheessä. Ehkä voi oppia jossain muualla, mutta perheessä se voi oppia niin kuin niin, että se on tavallaan saman tien osa sitä kokemusta, että mä oon rakastettu ja hyväksytty. Niin sanoisitko sä, että, tai just kun korostit tämän perheen merkitystä, että perheen sisällä ne tulee rakkaudesta, niin menisikö se niin, että jos sitten taas yhteiskunta asettaa
asettaa rajoja, niin silloin se lähtökohta on jotenkin erilainen. Se kokemus on varmasti kyllä erilainen silloin, että kyllä ne koulussa ja laitoksissa asetettavat säännöt ja rajat, niin on ne niin kuin erilainen juttu, mutta niihinkin tavallaan niiden järkevyyden ymmärtämiseen on enemmän edellytyksiä, jos sä oot kotona oppinut semmoiset hyvät rajat, niin kuin osana sitä kodin ja perheen rakkaudellista ilmapiiriä, mikä tietysti edellyttää, että siellä kodissa on se rakkaudellinen ilmapiiri, että sitten jos ei sitä ole, niin silloinhan se voi olla hyvinkin katastrofaalista se perhe-elämä. Se ei tarkoita sitä, etteikö perhe edelleen olisi merkittävää, mutta se voi olla jopa ihmiselle taakka. Silti se on se taakka, joka sillä on. Se ei poista sitä teesiä, että perhe on merkittävä ja tärkeä. Mutta hyvässä tapauksessa perhe antaa sen tuen ja turvan näiden rajojen hyväksymiselle ja sen ymmärtämiselle, että rajojen kautta etenemällä rakentuu hyvä elämä. Sehän on pohjimmiltaan niin kuin myös muuten tämä juutalaisen moraalilain tarina, että jos Raamattu oikein lukee, niin sehän on sitä, että siinä niin kuin Jumala opettaa ihmisille moraalilain ja ihmiset ei meinaa sitä millään oppia ja tajuta, että hyvä elämä rakentuu niin, että ne seuraa sitä moraalikin. Että ne ei tee pahaa toisille, että on paljon parempi olla tekemättä sitä pahaa. Aivan. Joo, nyt on valitettavasti nauhoitusaika lopussa. Musta tuntuu, että tätä keskustelua voisi ihan hyvin jaksaa jatkaa tunnin tai vielä toisen kieli pitää Iari kutsua sut vaan sit uudemman kerran vieraaksi. Mutta kiitoksia tästä jaksosta. Kiitos, oli ilo olla vieraana. Ja kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille. Tulkaa ihmeessä Tuben puolelle pistää kommenttia ja itse asiassa Spotifyn puolellakin on nyt kommenttikenttä auki. Ja me kuulemme ja nähdään taas ensi kerralla.